No niin, tää on nyt taas Marja Vilksun tämmöinen keväinen lähetys aurinkoisesta kalliosta tänään. Että tänään on tosi nätti päivä ollut ja Villi on saanut ulkoilla jo vaikka kuinka paljon. Ja pihalla siellä itää joten, mutta kohta itää täällä sisälläkin, nimittäin Villin isäntä pisti sähköpostia tuossa viime viikolla ja kertoi, että Villi on sitä aina saanut ison määrän ruohoa kasvatetuksi näin pääsiäiseksi. Ja niinpä minä sitten, koska en jaksanut lähteä Stockmannille ostaa semmoista kissanruohopakkausta, niin tein niin, että soitin kotiin, kun minähän olen kotoisin Siementilolta tuolta Pohjois-Karjalasta, ja tilasin äidiltäni, että pistäpäs tänne tulemaan vähän ohraa. No, tänään se paketti sitten saapui perille ja meillä nyt oli jonkinnäköinen tässä tämmöinen pieni ehkä kommunikaatio, miten nyt sanois, meni vähän pieleen, koska mä nyt ajattelin, että kyllä nyt muutama 10 grammaa, että äiti voi lähettää sen kirjekuoressa. No, äiti pisti tulemaan kilon jyviä, että nyt vaan ihan tiedoksi sitten kalliossa liikkuville kissaomistajille, tietysti jos joku muukin haluaa olla pienviljelijä, niin meiltä sitten löytää jyviä. Et me ei nyt ihan heti kuitenkaan Villin kanssa niin paljon tuota ruohoa saada kulutettua. Vai mitä luulet? Niin. Menisikö meillä kuinka? Totta. Voisin sitä mennä. Kyllähän meillä on nyt tuolla pihallakin jo kasvaa uudet ruohot taas, niin sitä ei niin paljon täällä sisätilassa edes tarvita. Niin. No, mutta me aletaan tässä pistämään kylvökset esiin ja katsotaan sitten. En tiedä ehtiikö ihan pääsiäiseksi, vähän tulee kiire. Ei ne ainakaan kovin pitkäksi ehdi. Kun meillähän ei ole mitään lämpölamppuja täällä kuitenkaan. Katellaan.